No niin, rauhan tervehdys jokaiselle. Ja mulla on ollut ajatuksena tässä vähän, että laittaisi Facebookia vähän tauolle, mutta Jumala puhuu mulle, että mun pitäisi julistaa Jumalan sana tässä. Ja ajattelinkin sitten julistaa sellaista aiheesta, Jumala puhuu kutsusta ja herätyksestä. Ja sitten siitä näystä ja herätyksestä. Että meillä tulisi olla näky, niin kuin Herra antoi Habakukillekin näy. Se Habakukin kirjas 2. luku 1-3 jakeessa sanotaan, että Herra sanoi Habakukille, että piirrä niin selkeästi se näky tauluihin, että voit sen juostessa lukea. Jos se viipyy, odotuta sitä, sillä aivan varmasti se toteutuu. Ja kun sulla pitäisi olla näky evankeliumin työstä totisesti, ja sun pitäisi kysyä Jumalalta, että mitä sinä haluaisit tehdä niin kuin Herran hyväksi. Ja Jumalan tahto on se, että me julistamme evankeliumia tämän pahan ajan keskellä. Veren evankeliumia, sitä yksinkertaista evankeliumia totisesti. Ja sen tähden sun tulisi rukoilla, että Herra, että missä on minun paikkani ja mitä minä voisin tehdä sinulle, koska ja missä. Ja Herra puhuu Habakukille tästä ja mulla on tällainen ajatus että Herra antoi opetuslapsille näyn tulevasta herätyksestä. Ja mä otsikoin tämän aiheen puheaiheeksi se, että Jeesus kutsui opetuslapset näyn kautta ja sitten näytti näyn kautta, mitä tulee tapahtumaan ja sen kautta tulee herätystä. Ja mä haluan lukea sulle täältä Luukas 5. Luetaan tästä alusta ihan 11 ensimmäistä jaetta. Kun kansa tunkeutuu hänen ympärilleen kuulemaan Jumalan sanaa ja hän seisoi Kennesaretin järven rannalla, niin hän näki järven rannassa 2 venhettä, mutta kalastajat olivat niistä lähteneet ja huuhtoivat verkkoja. Ja kun hän astui toiseen niistä, joka oli Simonin, ja pyysi häntä viemään sen vähän matkan päästä maasta, ja hän istui ja opetti kansaa venheestä. Mutta puhumasta lakattuaan hän sanoi Simonille, vie venhe syvälle ja heittäkää verkkonne apajille. Niin Simon vastasi ja sanoi hänelle, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä, emmekä me ole mitään saaneet, mutta sinun käskystä minä heitän verkot. Ja sen tehtyään he saivat kierretyksi suuren joukon kaloja, ja heidän verkkonsa repeilivät. Niin he viittasivat toisessa venheessä oleville tovereilleen, että nämä tulisivat auttamaan heitä. Ja he tulivat ja he täyttivät molemmat venheet niin, että ne olivat uppoamaisillaan. Kun Simon Pietari sen näki, hän lankesi Jeesuksen polvien eteen ja sanoi, mene pois minun tyköäni, Herra, sillä minä olen syntinen ihminen. Sillä kalansaalin tähden, jonka he olivat saaneet, oli hämmästys vallanneet hänet ja kaikki ne, jotka olivat hänen kanssaan. Ja samoin myös Simonin kalastuskumppanit, Jaakobin, Johanneksen, Sebedeuksen pojat, mutta Jeesus sanoi Simonille, älä pelkää, tästä edes sinä saat saaliiksi ihmisiä. Ja he veivät venheet maihin ja jättivät kaikki ja seurasivat häntä. Niin ajattele minkämoinen sanan kohta ja mikä sana Jeesus sanoi näille kalastajille. Nämä oli kalastajia, monetkin oli kalastajia nämä opetuslapset. Ja mekin ollaan kalastajia, ihmisten kalastajia, jotka ollaan uskossa uudesti syntyneet. Niin Jeesus sanoi tässä, että heittäkää verkot apajille. Niin sitten te saatte suuren saaliin. Jeesus oikein sanoi. Ja opetuslapset alkaisi ajattelemaan näitä, mikä tuo Jeesus on meitä neuvomaan, että me ollaan koko yö tehty ja ei me olla saatu yhtään mitään, että mikä tuo Jeesus on, että me ollaan ammattikalastajia. Me tiedetään tämän järven kaikki kolot, kivet ja kaikki, missä se kala liikkuu. Että eikö tuo Jeesus oikein ymmärrä, että me ollaan ammatikseen ja kalastetaan näin niin kuin. Ja sitten ne vähän kävi niin kuin niiden ylpeyden päälle, kun Jeesus sanoi, että heittäkää sinne verkot sinne syvälle, sinne oikealle puolelle. Sitten te saatte suuren kalasaalien. Ja tiedätkö, sitten ne meni ja sanoi ja nöyrtyivät sitten siinä, että okei Herra, että no me mennään ja tehdään niin kuin sinä Jeesus sanot. Ja ne meni ja teki niin kuin Jeesus sanoi, heitti verkot sinne apajille ja tiedätkö, valtava kalansaalis tuli. Ne verkot oli aivan repeämässä.
hän ihmettelee, katteli toistensa päältä, mitä tämä niin on, että näin paljon kaloja. Ja huomaan nyt sitten tässä kertomuksessa oli 2 venhettä. Siinä on, että hän näki rannassa 2 venhettä. Ja sitten toiseen veneeseen astuu Jeesus opetuslapsien kanssa ja toiseen veneeseen astuu niiden ystäviä sinne. Ja mä kuvaan sulle näitä venheitä seurakunniksi. Jumala opetti mulle tässä vuosia sitten, että nämä on ikään kuin, nämä venheet on seurakuntia. Ja tässä venheessä, jossa Jeesus oli, ja sitten toisessa veneessä, missä ei ollut Jeesusta, niin tässä, missä oli Jeesus, ne meni ja heitti verkot sinne apajille Jeesuksen käskystä. Niin mä kuvaan vähän, että tämä seurakunta on sellainen, joka etsii Jumalaa, jotka ylistävät, palvovat, rukoilevat, paastoavat ja on rukouksessa ja sanassa. Ja he etsii Jumalaa, heillä on nälkä, he pyytää pyhää henkeä, he rukoilevat, että pyhänkin täytä meidät, Herra tässä me ollaan, lähetä meidät. Ja ne rukoilee, ja ne on kuuliaisia siinä rukouksessa, ne menee kerta toisensa jälkeen rukouskokouksiin. Ja ne haluaa mennä rukoilemaan, että Jumala, lähetä meidän paikkakunnalle herätys, lähetä tänne seurakuntaan herätys. Ja ne rukoilee sitä ja paastoa ja tekee kaikkeensa niin kuin. Ja yleensä tällaisessa seurakunnassa tapahtuu, kun mäkin olen käynyt kiertämässä paljon seurakuntia ulkomailla, Suomessa, niin sen aistii heti, että missä seurakunnassa on paljon rukoiltu. Ja sitten kun siellä seurakunnassa, missä me puhumaan, ja siellä on paljon rukoiltu, niin voi kuule, se on niin valtava julistaa sellaisessa seurakunnassa evankeliumia. Siellä on helppo rukoilla ja siellä on helppo palvella sellaisessa seurakunnassa. Ja se on niin kuin mahtavaa, että se naistii sen. Ja se aina kun jos Jeesus on sun venhees, niin aina tapahtuu. Se on 100% varma, että aina kun Jeesus on sun venheessä, sä seilaat tuolla, minkä Jumala sua ohjaa, niin aina tapahtuu. Se on ihan varma juttu. Mutta huomaa tämä toinen asia. Tämä toinen venhe, ja kun tämä venhe, jossa Jeesus oli, niin tuli valtava herätys, tuli valtava kalanpaljous. Ja mitä nämä sitten sanoo, nämä Jeesuksen opetuslapset? Ne huusi tuonne toiselle seurakuntaan, sinne toiselle venheelle, että tulkaa auttamaan meitä, että me ei yksin jakseta kantaa tätä verkkosaalista, tulkaa auttamaan meitä. Ja ajattele, tämä seurakunta, missä ei Jeesus ollut, niin siellä oli varmaan myös jonkin verran rukousta ja siellä laulettiin jonkin verran, siellä vähän jotakin sanaakin, mutta siellä ei ollut innostusta. Siinä seurakunnassa ei ollut pyhän hengen voimaa, siinä seurakunnassa ei ollut paloa palvella Jumalaa, siinä seurakunnassa ei pyydetty eikä haluttu täyttyä hengellä, että Jumala lähetä pyhää henkesi, jotta käytä mua Herra, että mä haluan mennä totisesti. Halleluja. Siellä ei uhrattu rukoukseen, siellä ei uhrattu sanaan, eikä siellä etsitty sillä niin palavasti. Siellä oli ehkä vähän sellaista uskonnollisuutta siellä seassa. Uskoa ja uskonnollisuutta, että se uskonnollisuus sitoi sen elävän uskon siellä seurakunnassa. Että siellä ei oikeastaan tapahtunut yhtään mitään, mutta tämä sana osoittaa se, että ne huusi kavereille, ystäville, että tulkaa auttamaan meitä. Niin se toinenkin seurakunta pääsi osalliseksi tästä herätyksestä. Ja mulla tulee mieleen se, että Ylivainion aikana, kun oli Suomessa valtava herätys, niin siellä pikkuhiljaa tuli luterilaisia toisten seurakuntien jäseniä ja tuli sinne kokoukseen. Ja siellä oli sellainen ihana henki, että jopa papikin tuli kokoukseen ja näki, että mitä Jumala tekee Ylivainion kautta ja helluntalaisten ja vapaaseurakuntalaisten kautta. Ja sinne tuli jopa kirkonkin porukkaa tuli sinne ja ne oli kaikki innostuneena ja kaikki pääsi osalliseksi sitä suuresta herätyksestä. Ylivainion kokouksessa paljon parantui sairaita ja pelastui ihmisiä, tapahtui kaiken näköistä. Niin, mutta ajattele tätä, että kun Jeesus sanoi siinä venheellä olet, heitä verkkos tonne ja ne totteli, niin aina tulee kalan saalista totisesti. Ja nämä, jotka ei ollut Jeesusta tässä seurakunnassa, pääsi osalliseksi. Eli mä uskon, että herätys on yhteinen. Jos tulee jonkin paikkakuntaan Suomessakin vaikka herätys, niin se ei ole yksistään se helluntalaisten herätys tai vapaakirkkolaisten herätys, vaan siellä tulee kaikki uskovat pääsee osalliseksi tästä yhteisestä herätyksestä. Ja sen takia meidän pitäisi olla yhdessä ja olla niin palvella yhdessä, vaikka ollaan eri seurakuntiin kuuluvia. Koska maailma katsoo, että mitä nämä uskovat on, kun nehän on yhdessä täällä. Tuo seurakunta, mitä ihmettä. Heillä oli yksi henki, yksi sielu ja yksi ruumis ja he palaveli Jumalaa. Niillä oli sama Jeesus, halleluja.
Niin mä rukoilen tätä oikeutta. Suomeenkin tulisi tällainen herätys. Ja eikä tässä se, niin tämä mun sana on, vaan se, että kun Jeesus sanoi tälle porukalle, joka oli hänen venheessä, Jeesuksen venheessä, sanoi, että tämä kalasaalis, minkä te näette tässä, tämä valtava kalansaalis, minä annan teille sen näyksi. Tämä on oleva teidän näky evankeliumin työstä. Muistakaa tämä näky ja painakaa se sydämiinne, mitä te nyt näette, kun te heitätte verkot sinne oikealle puolelle, apajille, sinne syvään. Ja nyt tuli aivan täyteen kalaa sieltä. Niin opetuslapset pisti mieleensä, että mitä tämä on näin valtava kalasaalis. Ja sitten kun Jeesus meni kerran pois taivaaseen, nousi ylös taivaisiin, ja sitten tuli sellainen tilanne, että eräänä päivänä Pietari julisti ensi kertaa evankeliumia, Jeesuksesta, Kristuksesta, väkevästä Jumalasta. Niin yhdellä saarnan kautta tuli 3000 uskoon. Ajattele, 3000 tuli yhden saarnan kautta uskoon, valtava joukko ihmisiä. Ja sitten Pietari muisti, niin Jeesus sanoi, mä teen teistä ihmisten kalastajia. Muistakaa tämä kalan saalis, se on oleva teidän näky. Ja se oli näky, ja nämä opetuslapset sai rohkeutta siitä, kun ne näki, että nyt se näky toteutuu. Ja sitten siinä venheessä vielä, kun Pietari ja nämä kumppanit näki, että kuinka paljon oli sitä kalaa siinä, niin ne hämmästyy. Ne hämmentyneitä. Katso, niiden elämä muuttui siinä hetkessä, kun ne näki Jumalan ihmeitä, kun ne näki, että Jumalan sana, Jeesuksen sana kävi toteen. Heitä verkot tonne, ja heti tuli kalaa totisesti. Halleluja! Jos Jeesus on sun venhees, ja sä kuljet tuolla rukoillen, ja sä etsit Herraa, niin aina tapahtuu. Sä voit luottaa 100% varmasti, että aina tapahtuu, sillä Jumalan sana ei tyhjänä pala. Ja katso, Jumala on puhunut myös minulle aikoinaansa. Mulle alettiin puhumaan, mä olin vuoden aikaa ollut uskossa, niin puhuttiin APC:llä Seinäjoella, että sinä tulet tekemään romanityötä, romanikansan parissa olevaa työtä. Ja mä mietin, että mitä tää on, mikä juttu tää on. Ja no se jäi mun mieleen vaan. Ja kului vuosia, sitten kului 10 vuotta siitä näystä. Ja sitten kävi niin, että mua pyydettiin romanien kanssa Romaniaan julistamaan sanaa. Ja eräs romaniveli, vanhemmistoveli, sanoi mulle näin, että Jari, lähde heidän kanssa Romaniaan, saat puhua Jumalan sanaa niissä seurakunnissa siellä Romaniassa. Ja se oli mulle heti vahvistus siihen, mistä Jumala puhui, että sä tulet kerran tekemään romanien kanssa romanityötä. Siitä lähti kuule sellainen noin ehkä 10 vuotta kulunut siitä, kun tämä tapahtui. Ja on ollut useammin kerran Romaniassa julistamassa seurakunnissa Jumalan sanaa. Mä oon omin silmin nähnyt, kuinka sairautta on parantunut jopa minunkin rukousten kautta, vaikka mä en olekaan mitään, mutta Jeesus on minussa väkevä ja mä annan kunnia Jumalalle kaikesta. Jeesus tekee ne teot, me emme tee tekoja, me emme itseämme julista, vaan me julistamme Kristusta. Ja mä oon saanut nähdä, kun Romaniassa on munkin rukousten kautta parantunut kyyryselläkäinen ihminen, joka on käynyt 10 vuotta kyyryssä. Ja se on kävellyt tällä lailla kyyryssä se nainen 10 vuotta. Niin pastori sanoi, että kun se nousi, oikasi itsensä se nainen ihan suoraksi ja alkaisi kävelemään juokseen, niin se sanoi näin, että hän todistaa sulle, että tämä nainen on noin 10 vuotta kävellyt kyyryssä. Yhtäkkiä hän oikasi itteensä ja parantui. Ja se huusi sieltä, että mä oon parantunut, halleluja. Jumala antoi sanan kesken saarnaan, kun julisti sanaa, että rukoile ton naisen puolesta. Ja niin se parantui. Jumalalle tämä kunniaksi. Ja siitä on saanut kulkea Romanian seurakunnissa. Olen saanut kulkea Makedoniassa, vienyt yhteen Euroopan köyhimpiin kyliin Jumalan sana romaneille. Olen vienyt raamattuja, olen vienyt vaatteita useamman kertaan monena vuotena. Tsekeissä, Unkarissa, näin ja näin. Että se näky, mikä tulee sun sydämelle, rukoile sitä, että mitä Jumala sinä haluat minun tekevän totisesti, halleluja. Niin kuin Herra sanoi jo aluksi siinä Habakukille, että piirrä tuo näky niin selkeästi, että voit sen juostessa lukia. Sillä odota sitä, sillä varmasti se toteutuu totisesti. Joku käännös sanoo, mä en muista mikä käännös sanoo, mutta se kääntää hyvin, ja tämä näky saa sinut juoksemaan, halleluja. Että olisi hyvä rukoilla, että mitä Herra sinä haluat mun tekevän. Ja jos Jeesus on sun kanssa, niin sä voit luottaa siihen, että varmasti tapahtuu totisesti. Täällä sanottiin tässä kertomuksessa aikaisemmin, että
silloin kun tässä sanottiin näitä, Simon vastasi sanoi hänelle, mestari, koko yön olemme tehneet työtä, emmekä ole saaneet mitään. Nämä teki omalla voimalla. Ja jos sä teet omalla voimalla työtä, niin ei tapahdu yhtään mitään. Mäkin olen sen huomannut monta kertaa, kun mä oon omissa voimissa mennyt. Ei tapahdu yhtään mitään. Mutta kun Jumala kutsuu sut johonkin, avaa oven, että oven julistaa evankeliumia tai johonkin tapahtumaan todistamaan tai jotain vastaavaa, niin aina tapahtuu, kun Jumala kutsuu, niin hän myös sut varustaa. Hän antaa sulle armolahjoja, hän varustaa sua siihen työhön, mikä hän on kutsunut sua ja mikä hän on kutsumassa. Ja katso, sä saat ne työkalut siihen työhön, minkä Herra haluaa sut johdattaa. Sen takia on tärkeää, että sä rukoilet, että Herra, missä on mun paikkani? Missä mua tarvitaan kaikista eniten? Mitä sä, Herra, haluat mun tekevän? Ja kun sä alkaat rukoilemaan, Jumala alkaa aikanansa puhumaan sulle. Hän lähettää profeettoja sinun tykösi. Herra sanoo siellä, että ei Herra tee mitään ensiksi lähettämällä palvelijoita profeettoja. Hän kertoo sulle, hän vahvistaa sulle ja sitten toiset ihmiset vahvistaa sulle niitä asioita. Mutta sun täytyy janota, sun täytyy olla tosissas. Et sä vaan voi ajatella, että no mä haluaisin lähteä vaikka tonne Afrikkaan lähetystyöhön. Mutta jos ei se ole tullut Jumalalta se halu, niin ei tapahdu. Mutta jos sulle tulee sun sydämelle vaikka jotakin orpolapsia, vaikka käydä katsomasta rukoilemaan niiden puolesta tai orpolapset tulee sun sydämelle, niin alkaa rukoilemaan sitä Jumalalta, että Jumalalta vaikuta, että olisiko musta tähän orpotyöhön ja lähetätkö siellä minutkin jotain. Ja sitten kun se alkaa sun sydämellä, niin alkaa rukoilemaan, Herra aikanansa sitten sen sulle täyttää totisesti, halleluja. Ja mä sanoin, että nyt on niin sekavaa, niin on tosi sekavaa seurakunnissa. Suomen Sionissa, erilaisissa seurakunnissa, siellä on todella sekavaa. Ja mä uskon sen, että vihollinen on lähettänyt valkeuden enkeliksi tekeytyviä tyyppejä, jotka saa sekaannusta, jotka saa hajannusta aikaa seurakunnissa. Joilla on vääränlainen opetus, vääränlainen harhaoppi tai joku tämmöinen. Mutta ne miehet ja ne naiset, jotka on polvillansa Jumalan edessä, jotka tuntevat pyhät kirjoitukset, niin ne näkevät sen, mikä on oikein ja mikä on väärin. Tai sellainen, jolla on armolahja, henkien erottamisen armolahja. Me tarvitaan henkien erottamisen armolahja ehdottomasti. Ja koska nyt on niin pahat ajat, koska saatana haluaa eksyttää. Ja nyt me uskovilla on kiire julistaa evankeliumia, että mahdollisimman moni pelastuisi totisesti, eikä joutuisi kadotukseen. Meillä tulisi olla hätä kadotetusta sielusta totisesti. Meillä tulisi olla hätä omista sukulaisista, naapureista, ihmisistä yleensäkin. Meillä tulisi olla hätä täällä, halu voittaa sieluja. Meillä tulisi olla se sääli, mikä Kristuksella oli. Halleluja. Sillä Jeesuksen rakkaus vaatii ystävät meitä menemään, todistamaan tai auttamaan jotakin ihmistä. Mä oikein haluan rukoilla tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Että herätys syttyisi Jeesuksen Kristuksen nimessä, se aito, se oikea herätys niiden ihmisten kautta, jotka etsii Jumalaa koko sydämestänsä, eikä heillä ole vääriä motiiveja. On paljon tänä päivänä ollut väärät motiivit, on tänä päivänä paljon itsekkyyttä, että minä, mulle. On tällaista ylpeyttä. Saatana lankesi ylpeyden syntiin ja saatana halusi anostaa Jumalan asiat ja Jumalan valtaistumet ja kaikki. Mutta luotu ei voinut olla luojaansa suurempi totisesti. Niin tänä päivänä on paljon sellaista ahneutta, itsekkyyttä, haureutta, huoruutta ja kaiken näköistä seurakunnassa. Mutta Jumala haluaa puhdistaa seurakuntaansa. Jumala haluaa herättää totiset rukoilijat, jotka alkaa rukoilemaan niin, että seurakunnat alkaa vapisemaan ja siellä alkaa paikat tärisemään, halleluja. Niin kuin siellä se opetuslapset rukoili ja se paikka vapisi totisesti, halleluja. Jos jos meillä on yhteinen henki, yhteinen mieli ja yhteistä niin kuin sydämestä rukoillaan, niin alkaa tapahtua väkeviä asioita totisesti, halleluja. Tänä päivänä seurakunnat nukkuu, siellä on kaos, siellä on kaiken näköistä seurakunnissa. Mutta kun me aletaan rukoilla tosissaansa, kun me aletaan antaa anteeksi, me puhutaan paljon tänä päivänä toisiamme vastaan. Me juorutaan tosi paljon toisista ja ne juoru kuule vahingoittaa. Ja jos se juoru ei pidäkään paikkaansa ja sä levität sellaisia juoruja toisista ihmisistä, se voi vahingoittaa jonkun uskovaisen veljen tai sisaren elämän niin, että se kuolee uskossansa. Oo hyvin varovainen, kun
puhumaan toisesta ihmisestä. Hei kuule, ootko kuullut, mitä se teki ja se teki? Hei, se on sellainen, se on sellainen, sellainen. Näinkö toimii Herra? Perkele toimii näin, että se haluaa vahingoittaa ja hajottaa, mutta Jeesus toimii niin, että Jeesus kokoaa ja rakentaa totisesti, halleluja. Ja me rukoillaan sitä, että Jumalan hengen voima, veren evankeliumi kaikuus meidän seurakunnissa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Että me lakattaas puremasta toisia, me lakattaas syömästä toisia, me lakattaas riitelemättä, että me tultaas yhtenä miehenä ja naisena Herran eteen seurakunnissa ja rukoiltaa siellä yhdestä suusta ja yhdestä sydämestä herätystä, että Jumalan henki laskeutuisi seurakuntiin, että sairaat parantuisi, sielut pelastuisi, halleluja. Ja Jumala on asettanut mun sydämeen kuolemaisillaan olevat ihmiset. Ja hän on sanonut, että pelasta ne, jotka ne hoippuvat niin kuin surmapaikoilla, että Herra sanoo, että pysäytä ne ja auta niitä, jotka kuolemaisillaan olevia. Jeesuksen nimessä. Me tarvitaan ensirakkautta, me tarvitaan Jumalan pyhän hengen voimaa, me tarvitaan voitelua meidän seurakunnassa, me tarvitaan tätä kaikkia, halleluja. Ajetaan perkele ulos meidän seurakunnista, meidän elämistämme ja tehdään parannusta kukin, halleluja. Tehdään kaikesta parannusta, halleluja. Me julistamme evankeliumia, me julistamme itseämme, me julistamme Kristusta totisesti, halleluja. Ja mä oikein rukoilen sun puolesta. Mä näen sellaisen ihmisen, tai ehkä 2-3 ihmistä. Sulla on valtava paine, sulla on valtavat taakat sydämessä, ja sä oot sanonut, sinä et selviä näistä. Että mitä mä teen? Minä en selviä näiden taakkojen alta. Mutta Jeesus sanoo sulle, halleluja. Katso ystäväni, minä rakastan sinua iankaikkisella rakkaudella. Katso, minä tiedän sinun tuskasi ja sinun ahdistuksesi totisesti. Katso, minä tahdon auttaa sinua totisesti. Katso, tässä on tie. Käy sitä, sanoo Herra. Katso, minun käteni tulee sinun päällesi ja minä julistan sinulle vapautta näistä kahleista, jonka sielun vihollinen on saanut sinut kahlittua. Minä julistan sinulle tässä hetkessä vapautta. Ja katso, Jumalan pyhän hengen voima, Jumalan pyhän hengen virta tulee sinun päällesi ja sinä saat olla vapaa tästä kaikesta. Katso, Jeesus tulee sinun avuksi juuri oikealla hetkellä, halleluja. Ja sinä saat vapauden Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja, totisesti Jeesuksen nimessä. Ja mä näen sellaisen ihmisen, että sulla on vasen jalka kipiä. Katso, Jumala tulee kohtaamaan ja se vasen jalka parantuu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Minä näen oikean olkapään ja hartian seudun tästä. Sä et pysty kättä kunnolla nostamaan. Mutta katso, nosta se ylös Jeesuksen nimessä. Nosta se nyt ylös Jeesuksen nimessä sovintovedessä. Julista, että se nousee ylös ja se tulee parantumaan totisesti, halleluja. Totisesti mä näen masennuksessa olevia ihmisiä, monella on masennuslääkkeet Jeesuksen nimessä. Julista vapautta sulle Kristuksen Jeesuksen veren kautta, että se masennus lähtee sinusta Jeesuksen nimessä. Sillä Jumala voimallinen vapauttaa sut masennuksesta Jeesuksen Kristuksen nimessä, halleluja. Mä näen taloudellisia vaikeuksia jollakin. Sä oot menettänyt jo toivos, mutta katso, halleluja, on oljenkorsi. Tartu Kristukseen kiinni, hän auttaa sinua kaikessa, kun sä koko sydämestä huudat Jeesusta avuksi. Halleluja, auta mua taloudellisesti. Sä tulet näkemään, että sä tulet selviämään. Sinä et tule kaatumaan, vaan sä tulet selviämään Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja, kunnia Jumalalle. Mä kiitän siitä, että sä siunaat sitä ihmistä, joka katsoo tätä mun puhetta. Jeesus, kosketa tässä hetkessä. Ja ne, jotka on antautunut sulle, Herra, kiitos, jotka haluaa lähteä Jumalan valtakunnan työhön, niin Herra, kosketa tässä hetkessä. Voitele pyhähenkisi kautta, halleluja. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja sovintoveressä. Katso, täällä on yksi ihminen. Sä oot ajatellut lähteä vaihto-oppilaaksi, mutta sua jännittää. Sä et uskalla lähteä. Sä oot uskovan nuori. Ja Herra sanoo, minä annan sinulle rohkeuden, nouse ylös ja lähde, sillä minä annan voimaan sinulle lähteä. Katso, minä muutan sinun koko elämäsi täällä vieraalla maassa. Sedoka prosha prendo pradeka mara sedoka patora. Mene tässä voimassas, minä voitelen sinut. Kamrosha prande pradeka patora, halleluja. Julista voittoa, julista veren evankeliumin voittoa. Minä julista sinä, joka olet synneissä. Niin Jeesus sanoo, että minä tahdon antaa sinun syntisi anteeksi. Mene, äläkä enää tästä edes tee syntiä. Katso, sinun syntisi on sinulle anteeksi annettu totisesti. Ole vapaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Julista voittoa sun elämään. Sinä saat kulkea voittosaatossa, halleluja. Sillä Kristus on antanut kaiken jo
anteeksi totisesti. Katso Jeesuksen veri, se on voimallinen, minkä veri puhdistaa, halleluja. Se on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä. Minä kiitän tässä hetkessä oikein Jeesuksen väkevässä nimessä. Saat olla siunattu Jeesuksen nimessä. Ja kaikki siellä kuvaruudun takana toivotan teille väkevää siunausta. Ja jos siellä on sellainen, joka ei ole uskossa vielä, sä oot ajatellut näitä asioita, ja sä haluaisit tulla uskoon, sä haluaisit pelastua, sä haluaisit oppia tuntea Jeesuksen, niin rukoile mun kanssa tämä syntisen rukous. Sä voit rukoilla mun perässä vaikka tähän tapaan. Rakas Jeesus, tuu munkin sydämeen asumaan. Anna Herra mun kaikki synnit ja mun pahat teot anteeksi. Mä kadun niitä kaikkea. Tule munkin sydämeen Herraksi, minun Herrakseni Herra. Ja anna anteeksi minua, minä kadun tässä ja nyt. Ja haluan seurata sinua tästä lähtien Jeesus. Kiitos, että pelastat minut. Aamen. Ja jos sä olit tosissas ja rukoilit tämän rukouksen mun perässä tai omin sanoin pystyt Jeesusta sydämeesi asumaan, sinustakin on tullut Jumalan lapsi. Ja Raamattu sanoo, että sitä, joka minun tyköni tulee, sanoo Jeesus, sitä minä en heitä ulos. Ja kaikille, jotka ottivat hänet Jeesuksen vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja välittömästi, kun sanat Jeesukselle elämässä, niin sun nimes kirjoitetaan elämän kirjaan sinne. Ja sä vältyt kadotustuomiosta. Siellä sana sanoo, että sana rististä on hullutus niille, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme, sana rististä on pelastus. Jumalan sanassa on voima, halleluja. Jumalassa on voima, halleluja. Ja kun sinä vastaanotat Kristuksen elämässä, sun elämässä muuttuu kertaheitolla ja sinä astut pimeydestä valkeuteen, halleluja. Vanha katoaa ja uusi tulee sijaan totisesti. Saat iloita Herrasta. Ja jos sä teet tämän rukouksen sydämessäsi, sustakin on tullut Jumalan lapsi ja mä onnittelen sua elämässä parhaimmasta päätöksestä totisesti. Ja taivaassa on enkeleillä valtava ilojuhla sinusta. Ja jos sulla on uskovia ystäviä, vaikka helluntai-seurakunnasta, vapaakirkossa, baptistista tai kansanlähetyksessä, tai tuolla näissä, niin ota heihin yhteyttä totisesti. Tai sitten menet seurakunnan kokoukseen ja rukoilet, että Jumala, että anna munkin löytää oikea seurakunta. Halleluja. Ei mulla tässä sen kummempaa, vaan mä toivon oikein kaikille katsojille oikein siunattua tätä viikkoa ja siunattuja kuukausia kaikkeen. Ja jos sä näet hyväksi, että mä jatkan näitä saarnoja, jotta mä jatkan näitä Facebook-sanajulistuksia, niin peukuta. Jos sä haluat, että mä jatkan täällä Facebookissa vielä näitä puheita, niin peukuta. Mutta jos ei tule tarpeeksi, niin mä toivotan kaikille siunausta ja nähdään joissakin merkeissä. Aamen.